tuun ihan kohta. Ennen yhdessä yössä mene himmeeksi. Kyllä. Hei! No, hei, mistä tähän saa sen? Tulee vai? No muutos. Apua. Otetaan videokuvaa vähän niin. Okei. Mua saa kuvata. No mitenkäs leiri nyt on mennyt? No leirihän sujuu mahtavissa merkeissä. Esa, nyt sä tossa just. Hyvä. Oi! Hienoa. Jehuu! Jehuu! Kiitos! Kohta sitten sut tulee. Käy ihan pois. Okei, sitten sut. Tanja on taitava. Ei kun toi Minttu on taitava. Valotaiteilija Minttu.